Zombie apocalypse. No niin, moro YouTube. Täällä on Pottusväki. Tänään me kuvataan semmonen video, miten tehdä Panchoidilla intro. Eli itse minä teen Blenderillä, mutta joo, tällä on helpoin tää intro. No ei tällä tarvitse tehdä, kun ne on kaikki valmiina. Sen takia mä en tykkää itse tästä, koska ei voi itse niinku kehittyä siinä ja niinku ei voi itse tehdä sitä introa ja tälleen. Eli no, tässä se on sitten, vaikka laitetaan tämä. Mä laitan ton. Ja sitten mä panen tästä silmästä tai mikä tää on. Sitten pidetään tuosta ja sitten se on tämmönen. Niin tätä on ihan niinku ilmaisen. Sitten mennään tänne Objects. Sitten mennään tänne tekstiin. Ja sitten tänne kirjoitetaan vaikka kakku. Ja sitten painetaan tästä noin. Ja sitten jos te haluatte ladata sen, painakaa tästä download. Start video render sitten. Ja mä tuun takaisin sitten kun tää video renderöi. No niin, takaisin ollaan. Eli nyt teidän pitää painaa tästä download your video. Paina siitä. Ja sitten tässä menee vähän aikaa, että se on ladannut. Sitten tänne pitäisi, minulla tulee ainakin tänne, koska Opera on minulla. Teille pitäisi tulla jonnekin tänne. Tai sitten tänne ylös. Sitten vaan siirtäkää se tänne työpöydälle. Ja siinä se oli sitten. Eli tää on tämmönen nopea tutoriali. Vittu. Niin. No niin, tää video on tässä, eli kommentkaa ja tykätkää ja uskaa ja no niin, tää video on tässä, moikka!